No niin, tänään tämän iltapäivän suuri suunnitelma on päästä tutustumaan sake-valmistuslaitokseen. Ja toi ei ole vielä ihan tarkkaa tietoa, mitä kaikkea tulee tapahtumaan. Tässä on meidän porukka ulkomaalaisia menossa bussilla sinne. Ja ilmeisesti omistaja vähän niin kuin kokeilee eri ideoita. Eli olen markkinatutkimuslammas. Mutta tästä maksetaan jopa pikkasen taskurahaa, plus pitäisi päästä maistelemaan jalostamon tuotteita. Toivottavasti tulee hyvää sakea sieltä. Ja sitten päästä tutustumaan siihen, että miten sitä valmistetaan. Kuvaaminen on sallittu, joten toivottavasti saan hyvää videomateriaalia sieltä. So this is my first tasting. Yeah. I noticed, and I see your awards. Very nice. Oh, I did spray. Yes, I don't want to take over for him, but These four here are always on draft because they're his premium size. Who wants to start? That's Julius. Oh, Yeah, 2 years, like nearly 2 years. Yeah. yes, yes. Sandra. Where are you from? No niin, nyt lähtee sakemaistiaiset. On oikein hedelmäistä. Pehmeä, hyvin raikas. Suorastaan vuoristopuromainen maku. Similar kind of like No niin, nyt on pitäisi olla erittäin makea, suositeltava sake juuston kanssa. Katsotaan miltä maistuu. Joo, kyllä. Erinomainen maku. Todella voimakas ja vivahteikas kyllä. Ei ihme, tää menisi varmasti hyvin monenkin erilaisen juuston kanssa. Nyt on omenasakea, eli riisin lisäksi on omena sekoitettu makuun. Omistaja suosittelee tätä erityisesti italialaisten ruokien kanssa. On pehmeä maku, mutta ei niin imelän pehmeä kuin aikaisemmin. Vähän enemmän alkoholimaistoa läpi, koska itse maku on niin heiveröinen, hento. Joo, voisin kuvitella, että tämä menisi hyvin jonkun tomaattikastikkeen kanssa, mutta ei varmaan minkään superrikkaan makujen kanssa, koska tämä hukkuisi sinne alle sitten. Kuulostaa tarpeeksi tekopyhältä. No niin, seuraava sake. Nyt on syksysake. Pitäisi olla syksyn maku tässä ja tuoksu on ihan olematon. Hyvin perinteinen sake maku. Ei mitään ylimääräistä lisätty tähän. Tää on hyvin puhdas maku itsessään. They're all good, honestly. There's no bad choice here. Pikku rikkisen on vähän niin kuin karvas tai hapan jälkimaku. Mutta ei paha ollenkaan. Ei huono ollenkaan. Kaikki on kauhean hyviä. Seuraavaa. Tämä on
Ehkä vähän myös omenainen. Hyvin perinteinen saketyyli. Vähän pehmeä. Vähän happa, vähän pehmeä. The three Erinomainen oikein, jos haluat perinteistä sakea. Voin sanoa, että aika jännä on kyllä, kuinka valmistusmenetelmä on kaikissa sama. Raaka-aineet on melkein samat, eli hyvin pienillä muutoksilla saadaan yllättävät erot makuihin. This is good. You're gonna Like a mojito. I don't want to steal his thunder. Arigato! Like a sake. We call it sake mojito. Sake mojito. Make sure you smell. Oh, sorry. No niin, melkein kuin minttuviinaa jois. この山ハイっていうタイプが Nyt tuli vähän tujumpaa tavaraa. Minttu ei kyllä maistu juuri ollenkaan. Tää on enemmänkin perinteinen sake. This way. Perinteisempi sake, paitsi että tää on astetta vahvempaa. Kyllä tuntuu joo. Ihan makea idea. Siellä on siis jääpala, jääkuutio, sit jäähilettä ja sitten on minttua. Aiku hyvää. Ja vielä yksi sake löytyy. Tää on erikoisesti tislattu tuplasti. Ja nimenomaan pitäisi olla oikein raikas. Meniköhän mulla käännöksestä jotain ohi, koska tää ei ole raikas, tää on makea. Hyvin pehmeä, hyvä makuinen kyllä. Joo, suosittelen. Löytyi vielä yksi maistettavaksi. Tuoksu on hyvin pehmeä. This one is Hyvin mieto ja raikas. Ehkä mun meni äsken etiketit sekaisin. Eli tää oli se kahdesti tislattu super mieto ja raikas. Ja edellinen oli semmonen superperinteinen sake. Kyllä, hyvää on. Tosin nyt alkaa tuntua, nyt kun tässä on jo useampi maisteltu, niin muuttuukohan nyt pikarilta juoma paremman makuiseksi. No niin, erehdyin. Vielä oli yksi vihoviimeisenä kaikista kallein sake. Tässä pitäisi olla vaniljan makua. No ihan hiuksen hieno ehkä vaniljan maku on hyvin pehmeä, hyvin maukas. as long as I can drink. Joo, on. Erittäin hyvä. Ihmettä on kallein. Mutta ei välttämättä ole mun suosikki. Mä luulen, että se syksyn maku on ehkä mun suosikki tähän mennessä. Ja vielä onnistuin metsästämään yhden sakemaun, mitä en ole tullut kokeiltuneeksi. Valitettavasti nyt multa meni ihan ohi, että mikä tämän tyyppi oli. Mutta toi tuoksu on hyvin pehmeä. Erittäin mieto, pehmeä maku. Hyvän makuinen. Kyllä kelpaa. Don't worry to make sure to take everything. Last week we have
large typhoon. Typhoon. So today no fish, but fish. Oh, I see. Yes. Oh. 赤さん水きれいって言ってるんですけど、今ね台風だと濁ってると。 On kyllä melkoinen satukirjamaisema tässä pelloilla. Ja ihmiset tietysti asuu tässä. Ja tässä kun kävellään kukkapeltojen ohi, niin valtava määrä perhosia. Perhosia ja sudenkorentujakin lentää tässä. On aivan. Tää on suoraan kuin sitä satukirjasta. Tää mistä lähestytään. Ja nyt lähestytään varsinaista toimenpidepaikkaa.ここに行かしたらいいんじゃないかなと思ってここだけじゃなくて向こうの風車なんかも全部街灯の電気 Eli tässä on まだ乗ったら面白いんじゃないかな今のさすが 電力があるんですかね。 Ja tässä on energian lähde Tislaamolle. Eli vesivoima. Vesivoima pyörittää. 100% luonnonenergialla pyörii tää Tislaamo. Nyt on mielenkiintoinen setti tässä. On nimittäin on joki ja sitten 2 pikkukanavaa. Eli nimenomaan hulevesien poistojärjestelmä tai joku vastaavaa. Katsotaan lähempi. Eli meillä on tässä tää itse pääpuro, joka jatkaa tonne hamaan tulevaisuuteen. Tosi matala, aika kohtuu leveä. Sitten meillä on ihan tässä puron vieressä niin on tämmönen pikkukanava. Meneeköhän koko matka tämän puron vartta pitkin. Ja kun mennään, täältä löytyy jonkunlainen kaivo. Kun mennään tänne päin, niin tadaa, toinen hulevesikanava, joka tosin kääntyy ja jatkaa tonne talojen väliin. Eipä pitkään aikaa näkynyt tällaista perinteistä käsipatoa. Eli hulevesikaivo tulee tuolta ja sitten tässä yhdistyy, joka menee tänne pelloille. Ja nyt on superjapanilainen ympäristö taas. Ja jatkuu. Oma pikku portti tällä pyhäköllä. Ja tosiaan siinä patsas soittelee perinteistä japanilaista kitaraa. Ja siellä on pikku kurki. Istuu purossa, seisoo purossa. Yksi asia, mikä aina ihmetyttää mua Japanissa on, että siellä on tällaisia aivan pikkuriikkisiä paloja. Eli tossa on jonkun koti, tässä vieressä on päätie ja siinä välissä on peltoplantti, missä kaveri viljelee varmaan riisiä tai sitten jotain muuta. No niin, tervetuloa takaisin. Tosielämässä on tapahtunut viikko, mutta videolla tietenkin vain sekunti tai 2. Eli nyt ollaan matkalla toiseen Sake Tislaamoon. Tällä kertaa lupaus olisi, että pääsis katsomaan itse sitä sakepalvelusprosessia sen sijaan, että käveltäisiin kaunissa luonnossa. Mutta katsotaan mitä tapahtuu. Tää Sake mainostaa, tää Tislaamo mainostaa itseään hyvin samanlaisen sanolla, eli puhdas vesi, puhdas luonto ja huolellinen ja perinteinen valmistusprosessi.
スティーム、メイキングスティーム。で、スティームアウト。で、スティームライト。 From the bottom? Steam? Ah. で、スティームライトはイン。マフィンズ。で、スティームライト、ティックで取ります。This building dates back to 1868. Back to Steel. Aluminum. Boiler under me. Oh, wow. What is this material? Material. What is material? What's it made of? Material. Which metal? これが柱 Ah. でPlease change your shoes. Okay. Shoes and pretend that fit me. and water. Ah. でtoday's meeting. Ah, it's fermenting? Yeah. Oh, you can smell it. Yeah, you can see the bubbles too. Well, this looks like ice cubes. Ah, you're right. Cordy? ね、ロー Ah. 気温、気温、 Temperature. アンダー、 Ah, there's the thermometer. モロミックプレイ、マティン。明日、メイキングジャパニーズ酒。 Ah. 酒でタンク、タンクで。 I see. Squeezing machine. Yeah, like the pressing. I think. Right. So maybe from there to here, straight through fermentation. How do they transfer everything as well? I don't know. Is it all like right? Like how do you? なるでプレス。 Ah. ここ Oh, that's where all the runoff is. And then they'll just drain that out. Mm-hmm. And then is the sake lees? Is that right? Left over? Water pipe. To take it out. Well, I thought we could say behind and then the sake is
Oh really? If you want to make sure the temperature is low. Right, I didn't know that. この方法が全部でやっている。で、こちらは絞ったお酒を一旦締まる専用のタンク。まあ、この辺のタンクは白赤のこれはこのエリアのメイリン栃木ライス。ピンク、ライス麹ウォーターオーガー。 Oh. Huh. What makes it Arigato. Alcohol is strong. Ah, it's strong alcohol? Ah, okay. How much percentage? 16. Thank you. 16. It's high. 60, nice. 16. Yeah, Oh, I thought it was 60 would be more like home, but it wouldn't be sake anymore. 18. Maybe you get a double full. それだけ。 No niin, ensimmäisenä pehmeämakuinen 16-volttinen sake täältä. Todella perinteinen sakemaku. Oh, todella hyvää. It's sweet. Yeah. I like it. Vähän makea, ei todellakaan mikään ällömakea. Vähän hapan jälkimaku. Yllättävän neutraali. Japanese sake and beer. 純米大吟醸。希少米レアライスゴールキ。 それもう一度名前はゴーリキ米。合力米。 Oh, what's that? I was here. 意味なんか意味ありますか？本当だ西日本でもともと作られていたはい。戦前のお米、そうです。世界大戦前に作られたお米を復活させたお米で、大元は、メイドイン、岡山 Oh, okay. のお米、で東日本では、もらっうちでただ一つとそう作って栽培してる契約栽培作ってるお米。で何パーですか40アルコール数は16。 ？16同じ。 Awesome. Okay. No niin, lisää riisiviinaa. Tämä on myöskin 16-volttinen. Täysin luonnonmukainen. Have you ever seen Kirpeämpi maku kuin edellisessä. Oikein hyvää silti. this is the cheapest one? Joo, vähän on niinku raikkaampi maku. I'm getting hints of apricot and childish. Joo, sama vahvuinen, pehmeä. This is Täysin erilainen loppumaku tai jälkimaku. Aika jännä juttu. really different. 純米吟醸、ネーム小山表情優斗正宗、小山シティ、ライス、シーズライス、ライスネーム500万石、 Kojaku Bangu. It's a name of ライスの名前ね。 500万石、はい。 No niin, kolmas. Meinaan, että tämä käyttää erilaista riisityyppiä kuin nuo edelliset. Mutta ei pitäisi olla niinku hedelmäistä lisämakua. すみません。ボトルもらいます。 Todella perinteinen sakemaku. Joo, tähän ei ole sitten mitään muuta. Tää on puhdasta itseään. Erittäin hyvä. Jos tykkää perinteistä sakemausta. I like bubble gum. I'm getting like a Joo.
Lämmin suosittelu kyllä. Erittäin hyvä perinteinen sakemaku. に酒北高寺合力純米吟醸、でアルコール度数は、アルコール、16、 Okay, same. さっきと酒と今の酒何が違いますか？作り方が、デス酒のいずれステーク、焼肉、あ、はい。マッチング。 Oh, it's So- good for yakiniku? Ah, okay, so it appears We should try with yakiniku. So good with like Steak. salt. Stop, good you're with making me steak. hungry. Thank you. We should bring some starters over here. Charlotte just whips out her lunch pail. Funny story. I brought my Just a grill, like one of those campfire grills. the funky little No niin, sake numero 4. by the big Hyvin melee. perinteinen tuoksu. It's like right next door on the other side of the bridge. Awesome place for On. And Myöskin perinteinen sakemaku, täyteläisempi. once you Edellinen oli vähän order for the haljumpi maku, tässä on voimakkaampi maku. an iPad and 綺麗みたい。このボタン。 Ei ihme, että panimomestari suositteli tätä nimenomaan suolaisten rasvaisten ruokien it's kanssa, not as smooth. koska tää on pehmeä maku, mutta voimakkaampi. Ei ole semmonen tappaa makuhermot maku, mutta selkeästi voimakkaampi maku. I could see that pairing well with like a heavy Kyllä. salty meat. Yeah. Tää menee hyvien liharuokien kanssa. Yeah. 栃木産、栃木でライスの夢ささら。夢ささら、Oh, that's the name? Okay. の、純米吟醸 Okay, same. で16度。 Okay. That's a fun word to say. Niin, sake numero 5, niin kuin kuppien määrästä näkyy. Erittäin hedelmäinen tuoksu. Todella pehmeä, mieto maku. What? What you caked it for? Vähän hedelmäistä tunnetta siellä kyllä. I didn't have a very big bowl, so Makea, pehmeä, hedelmäinen. Todella hyvä. 500万石ネクスト夢ささらは朝日の夢どちらか多いぐらいメインは500万入酒はこちら今度は14度 another pretty one. 言うと純米酒 Okay. Oh, I love the shiny lettering. I love it. They don't add alcohol. No niin, sake numero 6, niin kuin kuppien määrä kasvaa. Hyvin hedelmäinen tuoksu, samanlainen kuin äskeisessä sakessa. Maku on myös samanlainen, mutta ehkä jopa pikkuriikkisen pehmeämpi. I literally was watching TV and I realized I'm like watching it with one eye closed because I can see Jälkimaku. Jälkimaku on pikkasen hapan, joo. Eli se alkumaku on pehmeämpi kuin edellisessä, mutta sitten jälkimaku on happamempi. Eli kun edellinen oli kauttaaltaan niin pehmeä, hedelmäinen maku, niin tässä on selkeästi vähän potkua siihen loppuun kohden. Ei huono ollenkaan. 簡単なものですとシンプルなものですとナッツ Ah, with nuts. Interesting. Let's bring nuts next time. Yeah. メインディッシュになると魚フィッシュ And fish. ホワイトフィッシュ白魚 Yeah, フィッシ interesting. ュやると That makes sense. 赤身の強い脂の強いちょっとさっぱりな Thank you. 全く別物 Different. So- very Okay, very okay. sweet
すごく甘い。 I was gonna say this make me nervous with all that. ちょっとそれはたまたま残しといたものなので、正規品は季節限定でもなくたまたま残しといた最後の一本なので、ちょっと、まあ、本来はここにそう。それは作り方は？はい、それの作り方？は純米酒、 Okay. で、アルコール度数は10度点。 Just 10%. Baby drink. 色はピンクはどうやって？酵母。酵母意味は？酵母は、イースト。 Yeast? Yeast? イースト。わかりました。はい。 Oh, it's busy. Well, that's exciting. That's why it isn't last. So cute. 下が不良品だから。 Nice little bit. Yeah. It's A like little firework show. Oh no, it's gonna explode! ノーテイスティング。 Oh. いや、Oh. So we should take a little. Seems very expensive. Oh. Look at that color. Ready? Ready? 2, 1. Mmm. Mm. Oh. Oh, I like that. Oh, it's like sour Skittles. It's like berry. Yeah, it's really nice. Berry? Mm-hmm. Is it berry? That's what Very, it tastes like, yeah. very, very good. No niin, nyt sitten erikoissake tähän loppuun. What taste it is? On hyvin vaaleanpunainen. No. Ei tuoksu juuri miltään, mutta It's just sparkly. It's yummy. Some texture hiilihappo on maistuu. that. Some body, yada, yada. Yeah. Joo, on vähän semmoinen purukumikarkkimainen maku siinä. Mutta ei huono. Vähän jännä, ei todellakaan maistu sakelta ollenkaan. Mutta jos haluaa jotain erilaista, niin selkeästi. No niin, maitetaan tätä rikkaan makuista. Are you shaming me right now? Because I want this man's delicious product. I was saying to Courtney, like, I've got a typewriter. I can't. Yeah, you guys. I just want one We more of need this your guy. brains, okay. Are we going to, I'm assuming these are for sale, yes? In the shop? Oh, so we tried this one, right? That's the bigger bottle. Okay. Yes, of course. And like varieties of this one, kind of. Yeah, the blue one. What's your favorite? Your favorite sake? Ah! 大葉に加え3タイプ。例えば純米大根。 Yeah, okay. 純米吟醸。で、本醸造。これはオンリーオーガニック。そして無農薬のコシカリ。有機栽培のオーガニック米の認定を受けるのに3年かなかかるので、一切農薬を使わない土になるまでに3年とかかかるので、それ以前のものなんでこっちは、まあ、同じ種類だけれどもだけオーガニック。一番古い。
黒いなんか例えば3年ぐらいかかるとお米の栽培で、はいそれがオーガニックの認定を受けるのにはそれぐらい、あと他の種子が混じんないように、はいはいはいもうこれが距離を離して、なおかつ土を一切農薬が抜けるまでそって3年、それで栽培されて認定を受けるとオーガニック有機栽培が認定されるっていう。こっちは自社で自分のこう作ってる本当のコシヒカリ普段食べてるやつ。Photo?